Se on varmaan kaikkein keskeisin asia, henkisyys on mun elämässä. Se merkitsee itsensä tutustumista. Se on loputonta. Se ei koskaan avaudu täysin, mutta niin kuin erinäisiä palasia henkisyyden avulla löytää itsestään. Ja mun mielestä se tarkoitus siinä on se, että ihminen saa sen oman potentiaalinsa, sen oman kapasiteetin niin kuin mahdollisimman kokonaisvaltaisesti käyttöön, mikä ei tarkoita mitään tehokkuutta tai onnistumista tai menestystä, vaan sitä, että ihminen oppisi tuntemaan itsensä niin hyvin, ettei se itse vahingoita itseään eikä mielellään muita. Ja mä ajattelen, että jokainen ihminen on jollain tavalla niin kuin erityinen ja meillä on jokaisella joku oma erityislahjakkuus ja sen löytäminen on se henkisyyden, se prosessi on sen oman lahjakkuuden löytämistä. No mä ilmaisen itseäni ja henkisyyttä ja tätä itseni etsimisen tietä ja polkua ja prosessia niin kuvataiteen kautta maalaamalla semmoisia aika symbolistisia töitä. Ne tulee sieltä jostain omasta alitajunnasta ja ehkä sieltä niin kuin kollektiivisesta, kaikille yhteisestä, jostain piilotajuisesta maailmasta ja kirjoittamalla myös niin kuin niistä samoista aiheista. Ja oikeastaan varmaan sillä tavalla puhumalla ja selittämällä niitä asioita, käymällä keskusteluja ihmisten kanssa. Et vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa on olennaisen tärkeää, mutta siinä on just se yksin olemisen ja sosiaalisuuden niin kuin välinen balanssi, niin se täytyy olla kunnossa. Et yksin oleminen on todella keskeistä, mutta sit jos vetäytyy liikaa omiin oloihin, niin se ei ole varmaan terveellistä kenellekään. Mulla on vähän siihen taipumusta, vaikka vaikutankin hyvin puhelijalta.